Harry! Harry! Tähän on kaikille UMK-heittäjille. Ai, ei se kuulu. Heitäskö ne heitä? Ei, mä treenaan kun eikö seistä. Mä treenaan silti. Mulla on silti haara-asento ja mykki tänne. No niin. Laulaa semmoilla pinguhuulilla tässä. Se selitys tulee jossain finaalissa. Alright, let's do this. Mä en tiedä, pystyis sitä elikkä, siis aloitetaan hitaasti ja sitten. Joo, sit juomata se juttu siihen ekkasen ykkössä kerrassa, kakkossa kerrassa laitetaan sitten oikein. Alright, let's do this. Nyt siellä alkoi sitä jotain alkoi. Joo, fiilistelyä. Nyt on ensi soitto. Tule, vähän fiilistelkää. Ensi soitto. I'm gonna give it up on you. If you like, I'll let it show and let you know. Before it's over, all this time my right inside is true. I think I'm in love with you. If you like me, don't let it show. If you like me, just get it from you. But if you like her, come on, let it scream. Don't go. Beautiful.